pakko myöntää, että en olisi kyllä tänä aamuna uskonut, että lähden YouTube-videoa kuvaamaan, mutta tässä me ollaan. Hei, ihanaa alkanutta uutta vuotta 2025 kaikille. Ihan uskomatonta ajatella, että on 2025. Ja heti tähän alkuun mun on pakko sanoa, että mä oon yrittänyt kuvata tämän videon niin monta kertaa. Mutta mä en koskaan ollut kauhean tyytyväinen siihen ja jostain syystä mä en myöskään ikinä saanut ladattua yhtäkään niistä. Varmaankin just sen takia, että mä en ollut niihin niin tyytyväinen. Mut nyt on vierähtänyt tosiaan 4 vuotta siitä, kun mä viimeksi latasin videon YouTubeen. Ja niitä videoita on 3. Ja ne ei ole mitään kevyimpiä videoita katsoa. Ja mun oli ihan pakko katsoa ne itse nyt ennen kuin mä edes lähdin kuvaamaan tätä videota, koska mun oli pakko muistuttaa itteni, että mistä tähänkin YouTube-kanavaan on lähdetty. Ja sinne videoihin on kerääntynyt niin monia ihania, lämpimiä viestejä ja kysymyksiä, että miten mä voin. Siellä oli joku kysynyt myös, että onko mä mahdollisesti poistunut keskuudesta, mutta en ole, tässä ollaan vielä kellossa. Ja musta jotenkin tuntuu, että mä oon velkaa semmosen, mitä mulle kuuluu videon. Kaikille teille, jotka olette seuranneet mun kanavaa nämä 4 vuotta, vaikka mä en ookaan sinne mitään nyt ladannut. Mut ehkä tänä vuonna me tehdään tähän asiaan muutos. Mä en halua tehdä tästä niinku liian isoa juttua, koska musta tuntuu, että aina kun mä aloitan jotakin silleen, että nyt mä rupean tekemään YouTube-kanavaa. Tai nyt mä rupean tekemään somea tai mitä tahansa jostain syystä. Mun on hirveän vaikea sitoutua siihen. Mutta ehkä nyt tää video on tämmönen hyvä pieni aloitus ja catch up kaikesta, mitä mulle on nyt tässä viimeisen ihan kohta 5 vuoden aikana tapahtunut. Joten kiitos kun olet seurannut mun kanavaa jo nyt. Hypätään suoraan siihen, että mitä näihin 5 vuoteen on oikeasti sisältynyt. Aloitetaan heti sillä, että tänään on tammikuun 2. päivä ja me ollaan Tallinnassa. Näin 1,5 vuoden jälkeen on vieläkin tosi omituista sanoa, että mä asun Tallinnassa, mutta näin on päässyt käymään. Aloitetaan jo ihan pelkästään sillä, että mulle kuuluu oikeasti aika hyvä. Nämä 5 vuotta on ollut todella hulluja. Ei pelkästään mulle, mutta koko maailmalle. Ja tässä on tapahtunut paljon kasvua. Mä oon nyt 25, ensi kuussa 26 ja mä asun tosiaan Tallinnassa. Ja sit se koulu, mistä mä puhuin mun edellisissäkin videoissa, mä valmistuin tosiaan medianomiksi Tampereen ammattikorkeakoulusta vuonna 2023 kesäkuussa. Ja, eli mä olen tosiaan medianomi nyt. Ammattilainen, tuottaja ja tarkalleen ottaen sometuottaja, koska mä päätin lähteä TV- ja elokuvamaailmasta somen puoleen. Mä oon ollut kyllä tosi iloinen ja tyytyväinen valintaani. Toki tällä hetkellä mediapuoli maailmassa, Suomessa on aika pahasti lamassa. Ja no, työllistyminen on aika hankalaa, mutta we manage. Tässä ollaan. Mä tosiaan siis valmistuin. Mä pidin sen välivuoden siinä 2019-2020 ja jatkoin siitä sitten kouluun ja valmistuin. Se on edelleenkin yksi semmoinen asia, mistä mä oon oikeasti tosi ylpeä itsessäni. Se oli iso urakka, vielä isompi sairastumisen jälkeen, mutta we did it. Monia varmaan kiinnostaa se, että mikä mun oikea vointi on näin melkein 5 vuotta syövän jälkeen. Ja mä voin tosi onnellisena ja kiitollisena sanoa, että mulla on tosi hyvä vointi kaikkeen siihen, mitä mä kävin läpi ja tilanteeseen nähden. Mun keho on palautunut yllättävän hyvin kaikkeen siihen pyöritykseen, mitä se vuosi pitikään sisällään. Ja joo, mä voin vieläkin huomata tiettyjä asioita. Enimmäkseen mulla on tiettyjä pelkoja siitä, että oikeesti mä en edes haluaisi sanoa tätä. Pelkoja on joskus, että mitä jos tää tilanne toistuisi, mutta nyt kun mä oon tosiaan 25 ja siitä on ihan just 5 vuotta, niin onneksi todennäköisyys on aika pieni. Ja toivotaan, että se myös pysyy sellaisena. Mä oon erittäin kiitollinen siitä, että mä saan olla terve ja onnellisessa tilanteessa elämässä tällä hetkellä. Ja vaikka mullekin tulee huonoja päiviä, ja tiedostan sen, että täytyy ja haluan olla niin kuin erittäin kiitollinen, että kaikista siitä mitä oli, niin siitä on selvitty, mutta mä elän aika normaalia 25V-elämää täällä Tallinnassa. Semmosia niin kuin terveydellisiä juttuja uusimpana
Multa löytyi pientä sydänvikaa, mitä mulla on ollut jo siis niin kuin ennen syöpää mun omasta mielestä, mutta se sitten paheni näiden hoitojen yhteydessä ja sitä nyt seurataan. Kaikki on sen puolin hyvin. Mä yritän urheilla ja elää tosi niin kuin hyvää ja terveellistä elämää. Mä kuvailen itseäni semmosena vanhuksena nuoren ihmisen kehossa, koska mä nautin nykyään niin paljon enemmän niin kuin pelkästään niin kuin olemisesta, kotona olemisesta. Mua ei kiinnosta enää juhlia eikä niinku kukkua hirveän myöhään yöhön. Mä oon enemmän tämmönen erakkorapu. Joten se ihminen, joka puhuu 4 vuotta sitten kamerassa, on hieman erilainen kuin nainen, joka istuu tässä tänä päivänä. Ja kummassakaan näissä ei ole yhtään mitään vikaa, mutta mä oon tosi onnellinen siitä, että mä voin sanoa, että mä oon ehkä siirtynyt jo seuraavaan vaiheeseen mun elämässä, missä mä oikeasti nautin kotona olemisesta ja omasta rauhasta. Ja elämässä on ollut niin paljon kaikkea niin kuin ihmissuhteissa ja tilanteissa ja kaikessa, mitkä on sit saanut mut ajattelemaan just niin kuin tärkeysjärjestystä elämässä. Ja tää Tallinnassa asuminen on ollut mulle jotenkin niin kuin todella parantava ja kasvattava juttu. Mulla on nykyään uusi poikaystävä, joka on niin huolehtiva ja rakastava ja mä oon niin kiitollinen siitä, että meillä on yhteinen koti täällä ja joo, siitä mun ei tarvitse kertoa sen enempää, mutta olen todella onnellisessa tilanteessa mun omassa elämässä. Mä en tiedä yhtään, onko siellä toisella puolella ihmisiä, jotka on ehkä seurannut mua somen puolella, mutta mä oon yrittänyt tehdä nyt viime aikoina somea hieman aktiivisemmin. Mä oon lähtenyt kokeilemaan yrittäjyyttä, somevaikuttamista. Samalla tehdään somea myös eri yrityksille. Mä oon nykyään myös editti-tyyppi. Teikkailen videoita ja suunnittelen niitä myös brändeille. Se on oikeasti tosi kivaa. Mä oon huomannut, että some ja luova tekeminen on jotain semmoista, mistä mä nautin ihan älyttömästi. Se on jotain semmoista, mitä mä toivottavasti voin tehdä tulevaisuudessa pitkään. Mutta koska ei voi tietää, tällä hetkellä ne on mun kiinnostuksen kohteita. Mä en tiedä yhtään kiinnostavia ihmisiä, mitä Milulle kuuluu, mutta Milulle kuuluu oikein hyvää. Hän asuu täällä meidän kanssa Tallinnassa. Ja tosiaan siihen, mitä mä alussa sanoin, niin mä oon yrittänyt kuvata, mitä mulle kuuluu videota ja pidemmän aikaa. Mä oon myös kamppailut tosi paljon semmosen jutun kanssa, kun että teinkö mä mun tubea nyt sit suomeksi vai siirrynkö mä suoraan englantiin, koska nyt kun mä asun ulkomailla, mun päivittäinen kieli on englanti. Ja se tuntuu tosi luontevalla, mutta niin tuntuu myös suomen puhuminen. Toki mä olen jo nyt huomannut tällä 1,5 vuoden jälkeen, että välillä on vähän hankala muistaa, miten sanoa asioita. Ei se äidinkieli sieltä mihinkään katoa. Mä käyn Suomessa edelleen usein, mulla on kaikki ystävät siellä, perhe siellä. Tallinnasta on tullut mulle semmonen oma turvakupla, koska kaiken ton sairastumisen ja elämäntilanteiden vuoksi musta on tullut aika stressaantunut ja ahdistunut myöskin, mutta se on toisaalta myös ehkä tätä nuoruutta ja kuuluu asiaan monellakin tavalla, mutta nyt varsinkin kun on kokenut jotain niin mullistavaa kuin syöpä ja niin kuin terveyden romahtaminen näin, niin musta on tullut myös erittäin tietoinen siitä, kuinka pahaa stressi ja ahdistus ja tämmöistä asiat tekee ihmiskeholle, kenelle tahansa. Ja se on jotain semmoista, mikä on tämän mun uuden vuoden päätös, että mä yritän jollain tavalla rauhoittaa myös mun omaa mieltä ja elämää, löytää semmoista balanssia siihen työhön ja omaan arkeen ja ihmissuhteisiin ja kaikkea. Musta tuntuu, että se varmasti se balanssi myös löytyy, mutta se voi viedä aikaansa ja that's totally fine. Mulla on tosiaan ollut kiinnostuksena YouTuben tekeminen jo pidemmän aikaa taas, mut jostain syystä mä en ole vaan ikinä saanut nostettua kameraa esille, vaikka ei se hirveä vaiva olekaan. Mut jotenkin just nyt tuntuu sillä, että nyt on niinku oikea hetki alkaa taltioimaan omaa elämää myös tuben puolelle. Mä rakastan kuvata, mä rakastan videoida asioita, mä rakastan tehdä semmosia kollaaseja ja musta tuntuu, että ehkä niin kuin YouTube-videot vois olla myös itselle semmonen aikakapseli sitten myös tulevaisuuteen, nähdä vähän, että mitä itselle kuuluu, koska on se tosi liikuttavaa ja silleen hienoa ja välillä ehkä vähän surullistakin nähdä ne 3 omaa videoa tuolla tubessa. Ja muistuttaa tosi monista asioista ja asioista, mitkä mä oon jo jollain tavalla ehkä unohtanut ja fiiliksistä. Ja mä en aio poistaa niitä videoita tubesta. Mä laitoin ne sinne sitä varten, että ihmiset, jotka voi käydä tämmöisiä tilanteita nyt tai tulevaisuudessa tai historiassa, niin
ehkä he voi löytää jotain voimaa ja vertaistukea niistä videoista. Ja vaikka mä en halua, että tästä mun kanavasta tulee niinkään sairastumis tai mikään sairauteen liittyvä kanava, niin mä uskon, että tää video on nyt niin kuin kaunis päätös kaikille noille 3 videolle todisteena siitä, että asiat tosiaan voi järjestyä ja järjestyykin. Elämä on niin kaunis. Elämä on niin kaunis, kun vaan pysähtyy hetkeen ja huomaa sen. Hankalia tilanteita tulee, hankalia ajanjaksoja tulee ja se on väistämätöntä, mutta kaikesta voi selvitä, kun on vähän uskoa siihen tulevaan ja ihania ihmisiä ympärillä, jotka tukee ja kannustaa. Eli kaikille mun läheisille ja ystäville, jotka mahdollisesti katsoo tätä videoa, mä en olisi koskaan selvinnyt tähän päivään asti ilman teitä. Myöskin kaikki te, jotka olette laittaneet mulle ihania viestejä ja kannustanut mua kaikkina näinä vuosina. Ja se on jotain semmoista, mitä mä en todellakaan ota itsestäänselvyytenä ja mä oon niin kiitollinen siitä. Ja mä toivon, että kuka ikinä tätä videota katsoo, niin voi löytää jonkinlaista rauhaa myös siitä, että minäkään en jäänyt sille tielle, mitä 4 vuotta sitten oli. En todellakaan. Tässä ollaan terveenä, onnellisena ja mä toivon, että näin on myös ensi vuonna ja sitä seuraavana ja siitä edespäin. Musta olisi aivan ihana ruveta tekemään tubea ja jos kellään teillä tulee mitään ideoita siitä, mitä mun kanava voisi olla, mikä se kieli voisi olla, minkälaisia videoita ihmiset haluaisi nähdä mun elämästä, varsinkin kun musta tuntuu, että olisi jotenkin hauska yhdistää tää elämä Tallinnassa myös tähän tube-elämään ja myös siihen, että mä rakastan matkustaa, mitä mä teen työkseni, kaikkea. Mulla olisi paljon mahdollisuuksia, mistä lähtee tekemään, mutta mua kiinnostaisi erityisesti se, että mitä te haluaisitte nähdä multa. Ja jos teillä tulee ideoita, niin jättäkää kommentteja tohon alle. Kiitos jo teille kaikille, jotka olette seuranneet mun kanavaa. Toivon mukaan tästäkin voisi tulla jotain semmoista pysyvää ja hauskaa ja kasvattavaa myös omalla tavalla. Mä toivon teille kaikille ihanaa päivää. Ollaan kiitollisia siitä, missä just nyt ollaan ja mihin ollaan menossa. Ei pidetä yhtäkään asiaa itsestäänselvyytenä. Ja nähdään toivon mukaan seuraavassa videossa.